No ei silläkään sen ilman jälkeen. Arpikin naamassa kaunistus oli. Mä pistin tuolta alimmalta alppaa. Alimmalta, joo. Ei noikaan pidä se isompi sininenhän pitäisi olla Destroyerin piste. Niin. Sekin on mennyt kynsille. Tää on kyllä jännä. Luulis, että nää sais sinne niinku yhden tyypin palkattua tekee noita tommosia pikkukorjauksia. Joo. Näin no. Tehdään. Sä olit vähän... No kato, se, siellä... meidän kato hyökkäys on vähän levitetty, niin onhan se hyvä. Mikä vittu mua nyt ampuu? Täällä on jotain raketti. Mitä se heittää? Jotain ohjuksia siellä. Niin. Mä en näe vaan mitään kun... Mä kuolen tähän. Tää ei osu taas mihinkään. Mä sain sen palaan sen. No niin. Sen takana on toinen siellä savuseassa. Nyt varmaan tulee tuolta meidän jostain... Ei oo meidän edessäpäin alkaa ole. Koittakaa nyt ampua sinne, kun pitikin. Hyvä. Edes tuo tulee tommonen isoja pehkeitä nyt. Tässä on miehistöäkin ihan karseet määrät. No vittu, tee nyt jotain sille saatana vehkeelle, mitään ei tapahdu. No mä peräänkuulutan tässä just sitä samaa. Mä lautan, mä just väistin torpedon. Onks sä Vili jossain nurkassa? Mä oon sun vieressä, mä korjaan sua koko ajan. Joo, tää on vähän tota... Tää on tää täys hommat ihan päin vittua täällä nykyään. Niin on, no, nyt taas. Miten täällä on tätä porukkaa tällä? No, aim at the point! Äläkä lataa viikkoa, kun et sä sitä muutenkaan tee. Jaha, Artsiko kuoli. Mm. Damn. No mä otan uuden ja tuun sinne. Aha, lasketaanko SX, että 3 lentokonetta ja 2 laivaa? Joo, joo, totta kai. No sitten tuli S. 5 killsia, vaikka noin siellä... Sveerellä tuli 5. Silloin tääkin ampuu tarkkaan, kun se on jo tapettu. Totta kai. Älä kampee, perkele! Alrighty.
Pommel, perkele. Mm. Aircraft destroyed. Ei pommita toi munapää toista kertaa. Mäkin sain yhden. Kato, mäkin sain 5 tapettua tolla. Onpa nyt vittu kestäviä. Mitä sä mölyä? Mä niittailen täällä näitä ihan siis orgasmin koulussa. Multistrike kertaa 4. Osu nyt vittu siihen vehkeen. Anteeks. Mäkin rupee innostuu. No ei se on tää... innostua. Ei kun siis just niinku tarkoitan päinvastoin, kun tää ei tota osu mihinkään. Tää tähtää ihan mikä sattuu. Ai ei se ollutkaan se piste tässä. Voi vittu, en mä kerkeä ikinä mitään. Ei kun alkuhan tää. Nyt mäkin sain kapsurettua. Mä en. Kuoliks sä? Ei. Siinähän sä oot. Niin, mutta en mä kerennyt. Sain mä lentokoneen. Nää noin vitun palopallot on mitä tuolta tulee. Jotain ufoja vai? Ei, kun epäsuora. Voi herranjuu. Mistä mun ammut on? Tulee pommia niskoon. Mikäs persi kuoli? Ei kun artsi kuoli. Siis joku sai ammuttua sieltä sivusta, siis C:n suuntaalta. Mulla meni ohjattavuus tosta jostain syystä tästä laivasta. Pitäisikö meidän lähteä sitä C:tä kohti? Ei me kyllä keretä näillä vehkeillä sen C:llä. Joo, C:lle. Melko hyvin nyt sitä vihollisen laivaa kyllä joka... Joo, sit on nyt se... kääntyy jo tonne meidän taaksekin. Mä olen niin mustana, että mä kuolen kohta. Se on iso piste toi kuitenkin siihen, että pystyy tältä reolta menee. Hmm. Kun ei tää liiku!
Mä oon keskellä tai savua, mä en näe mitään. Joo, ja mä joudun hakemaan uudet pommit. Mä näe täällä mitään. Siinä on siellä sen saaren toisella puolella on ainakin kolme vihollisen laiva. Niinku meidän puolella vai vihollis... Noh, nyt mä kuolin. Sinne tulee sinne peelle. Siis tulee häviä. Ei helkkari. Hyvät pisteet olisi muuten tullut. Niin ois, että olisi, tästä olisi kyllä saanut tosissaan tulla voittaa. Seelle täytyy ampua nyt. Ei perkele. Kauhea saatana. 18 tappoa vedettiin, niinku siis vaivoja, plus sitten lentokoneet. Mitä helvettiä, me vedettiin ihan kauhea määrä porukalla, 300. Kato, millä Artsi veti noi? Artsi veti 8, sä vedit 9, mä vedin 9. 9, joo. Eli 18, 26 tappoa vittu vedettiin. 29... Joo, 26 tappoa yhteensä, 26 yhteensä. Se on aika paha. Tuliko S-siin? Mä sain Sveerellä. Mäkin sain Sveerellä sen S. Joo, mäkin sain kuule. Joo. Laihte. Sit tuottiin sitten. Kyllä me se työ tehtiin, mutta noin muut tehnyt mitään. Niin siis, melkein tätä nyt paha pistää meidän piikkiin, että tää mä verin 7 tuolla laihteella sitten, kun kuolin ensin laihteella.